hankintaprosessi. Mun tarvii ostaa uusi tietokone. Vanha tietokone ei toimi. Yksi tärkeä asia on hinta. Toinen tärkeä asia on, kuin tehokas on tietokone. Niin. Hyvä paikka on, mitä mä olen ennen käyttänyt, on verkkokauppa.com. Niin, kauppa, niin. Löytsin sille. Niin, verkkokauppa.com. Niin. Se on nyt tämmöinen sivu. Etsimistä, mitä mun tarvii. Tarvii ostaa koti, hyvin tietokone. Toimeeko videoeditori, ohjelmat ja graafilliset ohjelmat, mitä toimii. Se on tärkeää. Niin, katsomme. Niin, missä on meillä siinä? Niin, koti, ohjelmaislaitteet, niin pieni kone, puhelin, ruoka ja tietokoneet. Niin, tietokoneet. Siinä on siis, katsotaan, onko kannattava nyt tietokoneet, pöytätöitä, tietokoneet, tabletit, mitä ei sopi minulle. Enemmille sopivat pöytäkoneet. On tärkeää, että mä saan tietokoneelle lisää, kun mun tarvii lisätä tämmönen muisti, kun mun tarvii lisätä mun prosessori või vaihtaa kiintelevi lisätä, se on tärkeää. Siis se toimeentavat on parametan pöytäkone. Ja hinta ja että on tehokas. Ne on niin. Voi katsota, mitä on siinä suosittuvat. HP Paviljoni ja niin edes. Voi katsota tämmöinen millinen tämmöinen firma. Voi näiteks Apple oma firma, mitä on hyvin, iMac ja iMac toisteja. Siinä vaan katsomme, mitä on iMac. Niin, minulla on tärkeää, että maksaa 1400 euroa. Niin. Ja erämaksulle 123 euroa kuukausina, että se on se kaikse. Hänellä on jopa näyttö 21,5 tolli. Minulle teki siellä vähän ongelma, että siellä on Intel Core i5 pöytäkoneelle. Se ei toimi aika hyvin, kuin minulle se ei sopi, sillä mä en saa sinne lisätä ei muisti. Siinä on nyt tuotemerkit. Acer, Apple, Asus, Blackstorm ja Intel Kingston Lenovo. Niin, katsomme Lenovo tietokoneesi. Lenovo on hyvät tietokoneet. Niin. Niin. 1119 euroa IDEA Center i7 sellainen pöytäkone ilman näyttöä, peliä tehokkaan, niin se on hyvä tietokone. Se paljon täällä on 16 gigabaitti on sitä RAMi, se 64 baitti 100 ketas ja niin, kokeilemme sitten tämmöistä, kun onko se sovillekin minulle. Niin, mitä on siinä? Niin. Minitorni, no kun mä katson, se on hyvä. Se on niin tärkeä asia. Intel Core 7, missä on minulle ihana tärkeä. Että toi video, se leikkaus ja videoeditori, tämmöinen ohjelma toimii hyvin. Ja graafilliset ohjelmat. Niin, muisti on 16 gigabaittia ja maksimum 32. Se sopii hyvin. Niin. Kiintelevi 2 terabaittia 100. Se on hyvä, sest se sopii mulle hyvin, sest 2 terabaittia sellest mulle on riittävästi. Niin. Nvidia GeForce, se on siis hyvä, kun on tarvii pelata. Optima TV TRV Dual Layer. Se on ka hyvä, kun mä luulen, että sinne saa laittaa Blu-ray, kun ei tarvi. Käyttäjärjestelmä se ei ole niin tärkeä, kun siinä on Windows 8.64, miten se sopii. Niin, Microsoft Office Net ole minulle tärkeät liittymät, 2 USB 3
missä on ihan hyvin, se on nyt uusi USB ja USB 2, niin kuulokke, eli mikrofoni, HDMI display portti, mitä se on tärkeä, ja kortin luki, ja niin laajennuspaikat on 2 PC Express no, täyskorkea ja puolipitkä mini PC Express. Niin, mitta, painet, se paino, se ei ole mullekaan niin tärkeä asia. Hinta on hyvä. Hinta on hyvä. Niin, tekniset tiedot. Seuraava katton tekniset tiedot vielä kerran. Niin, henkitiedot, torni, englanti. Niin, Intel Core 3. sukupolvi. Niin, se on hyvä Intel Boost-teknologi. 16 gigabaitti, 32 mä saan laite lisää. Kortin lukeja näitä ei ole, sen tarvii mulle ostaa eriksi, se mul, kui mä tarvii, niin se on nyt hyvä, se mulle sopii. Seuraava, niin varastus ei ole, kui tilata on 2 TB levy, se on hyvä. Se on erämaksulle, kun mulla raha ei ole niin riittävästi, 106 euroa. Ja siis ma luulen, et ma tilan selle tietokone. Need on mulle nii arvustelud, kattemega on ka siin hyvad arvustelud sellele veel kerran toimiva peli. Mugava mahulista. Vot, see on hyvä, et see on saadud hyvale kunnole. See on nii. Ma laidan ka siia. No ma laidan 5 tähti. Mina, kun ma haluksin. Niin, tarvitaan mulle kysymyksiä, vastukset ei tuki. Onko sellainen tagu, Lenovo on kaikki tagu, tutkinumerot, kaikki ne on mulle olemaan. Siinä on iso arvostelu. Lenovo on tarvitaan paljon viestiä hinnalle, että Intelin 3. sukupolvi ei ole useampi käyttäjä riittävä. En pidä näitä oikein, okay, 16 järjestelmää, jonka pieni onko suurin miinus koko omanossa. Suurin osa ohjelmasta joutuu asentamaan 2 TB sekuntia asemalle, joka on selkeästi hitaampi kuin SSD. Lähden perjantaisesti kohtaisesti muuta 22. No, tulee nyt tilata. Laitan selle kori,